rohkea avaus siihen keskellä näin. Hokki liikuttelee kiekkoa, pääsee punaviivan yli ja saa kiekon pelattua päätyy näin. Niskanen, ui, että tulee hirveää pommia siihen. Siitä lähtee sitten kaveria ulos ja suoraan. Sillan päällä vetää Heinästä aivan päin näköä ja isot ovet aukeavat. Blues kasvatti. Ei tässä pelissä enää kaukalon puolelle tule. Se on sata varmaa. Tuomarit heiluttivat välittömästi kädellä, että ulos tästä pelistä. Ja voi olla, että Sillanpää ei sitten ihan parin viikkoon tule pelaamaan. Siinä on, että niin järjetön kanuma. Pommi suoraan sinne Heinäseen kuuppaan, että siinä ei paljoa päätä pakota, kun tuollaisen vetää. Noin. Tietenkin, kun Sillanpää on isompi kaveri, niin silloin on helpompi osua päähän, mutta siihen pitää kuitenkin olla sen verran kykyä ja taitoa, ettei vedä päin näköä.